Hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen Aino Kääriäinen. Tällä hetkellä työskentelen Helsingin yliopiston sosiaalityön oppiaineessa professorina. Ja myös edustan täällä, anteeksi ääneni, edustan täällä myös SOSNETia, eli valtakunnallista yliopistoverkostoa, jossa Helsingin yliopisto on aktiivisena toimijana ja me tehdään hyvin paljon SOSNETin yhteistyössä kaiken näköistä sosiaalityön opetuksen kehittämistyötä erityisesti. Se, missä mä oon ollut jo monta vuotta mukana aktiivisesti, on ollut nimenomaan sosiaalityön verkko-opetuksen työvaliokunta. Ja siellä erityisesti ollaan kiinnitetty huomiota siihen tähän nykyajan vaatimukseen opetuksen digitalisaatiosta ja siitä, että opetus olisi mahdollisimman monella saavutettavissa ajasta ja paikasta riippumatta. Mutta SOSNETin puolesta toivotan teidät kaikki myös tervetulleeksi näille päiville näin iltapäivän viimeiseen sessioon. Meillä on ollut kiinnostavia keskusteluja tänään tiedon muuttuvista valtavirroista ja marginaaleista, ja se keskustelu jatkuu nyt lähdetään seuraavaksi katsomaan historian näkökulmasta, että mitä oikein sieltä meidän pitäisi muistaa ottaa huomioon ja ammentaa. Ja ilman mitään sen isompia avauksia ja puheenvuoroja, mä kutsun tänne meidän seuraavan puhujan Kaisa Vehkalahden. Ja ole hyvä Kaisa, tuu tänne, viritetään sun mikrofoni. Kiitos. Ja saat puheenvuoron tilan kertoa meille.